Eikö se on vaikeeta mitään pois slideristriimi? Ei, niin just, se pitää slideristriimi. Ei sitä voi vittu niin hitata. Koska mä äppittää läpi sen oikeesti, vitsi on. Olikohan 94 appseja olisi tästä mapista vittu? Mut tiedätkö mitä, koska nyt me vedettiin toi Slider Breakin, niin chanssi Slider Break ei oo. Hyi vittu. 12 missi. 12 missi. Mitä vittua? Tuo oli ihan vitun raju. 700 olisi tuo, mutta kun mulla on Noomurilla 700 tästä. Eiks tosta jollain HVR-appsa? Joo joo, Rektykoni veti tuo 99.3 appseen. Ota. Eikö se oo yks kohdassa? Eiku Rektykon... Oliks se Rektykon? Tossa on 2 tonnia. Tossa on mapissa 2 tonnia. Kattokaa. Joo, toin tonni. Just joo. Siis se on ihan ihme jätkä se Rektykoni juttu. Tuo meni ihan vitu leikillä. Nyt mä vien vittu ainakin 800 tästä. Tämmönen... On se aika komea se tikkanen kyllä, not gonna lie. Nopiaa tuosta ennen kuin nukkumaan lähtee. Onko se vielä tähän aikaan nyt semmoinen? No yks on ihan hyvin on. Tähän se ei vie huomenna. Mä F-setin ne kaikki vaikeat striimit tuosta. Mä tulla snerveä vai mitään? No ei vitussa. Mulla on vähän semmonen olo, että mä en nerveitä tässä mapissa ollenkaan, koska tää on niin vitu tollu. Mitä sä menet tollu? No kun mä saikriitasin tähän, ei kun ennen saa, nyt mä huijasin. Mä oon joskus pelannut tätä, mutta en oo niinku pelannut yli tonnia ikinä. Mä saikriitasin yli tonnin kompoa. Ja etti se 700 sen tästä. Mulla on vaan jäänyt semmonen ulo, että tää on joku hauska mappu. Aika usein nää viisimmit on vähän niin, että mappu on viisi, on hyvä. Ja kärjettä toi voi. Toki ihan näin kaikki. Tänään jäänyt. Olemassa. Mitä ne on tehnyt kaiken? Huono renkaan ainakin, että ei saa tämän noin 3 kertaa linnun, mutta... Hetkään nyt, että kiinalainen 7 veitä tekee tällä hetkellä teille uutta teepaita. No en saa tänä ottaa. Tehdään töitä ja mennään eteenpäin ja... Oi vittu! Vitsi! Tähän pois. Vedetään yks miss sitten. Amerikan hero. Semmonen ei kannata olla. American Hero luoti niille. Wow.
tapahtus? Ai saatana, että voi ihmistä vituttaa. Älä Anttoni puhu. Hittasin yhden kohon, mitä en ole hitannut varmaan oikeasti 3 vuotta. Olin missään ollut ennen sitä. Oot hyvä heti. Joo, ihan pilalla. Mitä oota, pieniä? Oota, oota, oota. Mä vittu sanoin, että se on seuraava. Jes! Oliko 800? Tää saattoi olla 800 pp. Tää saattoi olla 800 pp. Ihan oikeesti. 97, katotaan, katotaan. Testataan, vittu. Mä en lysy. Jes! Mitä? Mitä vittu? Mitä vittu? Mä 976 pp-rekord Suomessa! Mitä? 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 Mitä tää oli? Mitä tää oli? 873! Mitä vittua? 873 pp. 7! Jep, tuolta pp-rekord. Siis mä oon melkein 900 mää! Mitä vittua? Mitä vittua? Mä saan asustaa! Tiu tiu tiu! Ja puh! Mulla on liveplay! Mulla on liveplay! Kuka tähän jätkää? Antti vaan sanoo kesken! Oota!